Päivät 20-23. Hei, tässä Eija, taustalla tuttu tunne. Tervetuloa seuraamaan kirjoitushaastetta, joka lähestyy viimeistä viikkoa. 3 viikkoa siis täyttyy ja tämän vaiheen loppusuora on kohta käsillä. Sen olen jo sisäistänyt, että kyse on ensimmäisestä vaiheesta luonnoksesta. Mennäänpä suoraan päivän pitkähköön tehtävää esittelevään tekstiin. Näkyy olevan 3 alaotsikkoa, ideointiesteet ja hahmottelu ja kirjoittaminen samanaikaisesti. Ideointi ensin. Päivinä 20-23 ideoit täyttääksesi hahmotelmassasi olevat aukot. Haluat kerrostaa ja vahvistaa tarinaasi. Muista, että sinun ei tarvitse ideoida tai selvittää hahmotelmaasi lineaarisesti. Jos jokin kohta takkua ja toinen kutsuu, niin rakenna sitä kohtaa, mihin tunnet vetoa ja mihin on inspiraatio. Ei tarvitse edetä aika eikä tapahtumajärjestyksessä. Tärkeintä on, että jatkat ideointia hyvillä mielin ja rentoutuneena. Tarvittaessa pidä muutama päivä vapaata. Esteet. Jos jumitut johonkin eikä tarina etene, pidä tauko. Tekemäsi työ säilyy tallessa ja voit palata siihen, kun olet valmis. Tarinan sivuun jättäminen ei ole merkki epäonnistumisesta. Kirjoita jotain muuta, opiskele, tutki tai lue, rentoudu. Hahmottelu ja kirjoittaminen yhtä aikaa. Jumitilannetta voi lähestyä myös nurkan takaa. Lopeta hahmottelu ja ala kirjoittaa. Kirjoita joitakin sinua kutsuvia kohtauksia kirjasta. Tämä saattaa olla vapauttavaa, saattaa antaa alitajunnallesi mahdollisuuden kypsytellä muita tarinan kohtia. Tarina paljastaa kyllä itsensä ennemmin tai myöhemmin. Joka tapauksessa saanet siitä inspiraatiota jatkaa tarinan kehittelyä ja muotoilun rungon viimeistelyä. Jos hahmottelet ja kirjoitat samanaikaisesti, huomioithan ette todennäköisesti pysty noudattamaan 30 päivän aikataulua. Älä sure, etene omaan tahtiisi. Yleisesti ottaen, kun olet saanut kaikki aiemmin selitetyt asiat sisällytettyä muotoiltuun runkoon, voit aloittaa kirjoittamisen. Tavoitteena on päästä pisteeseen, jossa pystyt hahmottelemaan kirjan suoraan läpi ennen kuin aloitat itse kirjan kirjoittamisen. On paljon helpompaa tarkistaa hahmotelmaa kuin koko kirjaa. Voit vahvistaa heikkoja kohtia ja poistaa suuria virheitä ennen kuin nämä puutteet ovat levinneet 300 sivulla. Koska hahmotelmasi on pohjimmiltaan kirjan ensimmäinen luonnos, ensimmäinen yritys varsinaiseen kirjoitustyöhön tuottaa toisen ja mahdollisesti lopullisen luonnoksen, joka vaatii vain pieniä muokkauksia, kun se on valmis. Mitäs itse menen? Nyt en istu kirjoituspöydän enkä läppärin ääressä, vaan lentokentällä, lentokoneessa, bussissa eli reissaan. Aikaa on tunti tolkulla. Mukana kulkee pieni muistivihko ja kynä sekä joitakin avoimia kysymyksiä juonenkohdista, jotka kaipaavat täydennystä tai muutosta. Nämä siis ihan siltä varalta, että tulee mieleen työstää tarinaa. Toisaalta on kyllä aika ihana antaa ajatuksille muita elämyksiä, antaa toisaalta tietoisuudelle vapaa päivä kirjoitusprojektista ja itselle uusia inspiroivia tilanteita. Oma projektini on likimain aikataulussa. Siellä on joitakin osa-alueita, jotka toimivat. On kehittämisen paikkoja paljonkin. Tiedän, että sivujuoneni ovat heikot, koska niitä ei juurikaan ole, eli se tarina ei kovin kerroksellinen ole, eli on hyvin simppeli edelleen. Olen kuitenkin kiitollinen tästä kokemuksesta ja kokonaisuudesta tähän asti. Tämän tehtävän toteutukselle on aikaa yhteensä 4 päivää. Vasta sen jälkeen ilmestyy seuraava video. Anna ajatusten vapautua ja mielikuvituksen lentää. Kirjoitellaan.